palataan, meillä oli aikaisemmin tämä kysely tässä, että missä koet tarvitsevasi vahvempaa osaamista. Ja tässä, jos tän katsoo nopeasti läpi, niin tähän siitä erittäin mielenkiintoinen, että kukaan ei ole laittanut tänne, että kaikki hallussa ja niin kuin tukea ei kaivata enää, vaan että olen niin sanotusti täysin oppinut. Tämä on niin kuin mielenkiintoista katsottavaa ja myös siinä mielessä, että kuinka nämä jakautuu. Että tässä ei ole mitään selkeää, todella selkeää sellaista suosikkikategoriaa sinänsä, joitakin vähän enemmän vastauksia, mutta että on kautta linjan, niin sulle kaikki vaihtoehdot, mitä tuonne on keksitty meidän puolelta laittaa, niin on saanut niin kuin kannatusta. Ja tämähän niin kuin tavallaan viittaa myös vahvasti siihen, että olisi varmaankin syytä tähän niin kuin erityisesti vieläkin enemmän siis panostaa siellä toimipisteissäkin ja yksiköissä siihen, että miten todellakin tämä kokemus siitä, että tukea todellakin kaivataan ja tarvitaan, niin miten se saadaan toteutettua ja miten siihen kiinnittää huomiota. Tästähän ihan selkeästi tämmöinen selkeä niin kuin viesti niin kuin nousee. Tietenkin täällä omalta osalta me näissä seminaareissa koitetaan sitä pikkasen tuoda vastauksia näihin, mutta se on tietenkin vain yksi palanen ja siihen pitää olla sitten paljon enemmänkin jokapäiväisiä välineitä ja toivon mukaan myös sellaisia on. Niin, no tässä olisi tietenkin kans vielä lyhyt kysymys se ennen kuin tässä aletaan ihan lopettelemaan, niin tavallaan se, että miten te koette siis tuki näihin käyttöön, että jos nyt tehdään nyt tämmöinen jonkunnäköinen, kun on nopea, niin jonkunnäköinen niin kuin, käsiäänestys, että jos on kolme vaihtoehtoa tämän tuen kannalla teidän niin kuin yksiköissä, jos yksi on niin kuin semmoinen, että täysin, niin kuin, tai täysin, sanonko, että riittämätön, täysin riittämätön, kuitenkin riittämätön, toinen vaihtoehto, että no jaa, siinä välissä, ja kolmas on, niin kuin, että hyvä tämä tuki, mitä te saatte RAIN käyttöön, niin jos lähdetään ensin tästä myönteisestä päätöstä, että koette, että saatte hyvää tukea yksiköissänne sen käyttöön, kuinka moni on sitä mieltä, tuki on hyvää, selkeästi nousee käsiä, jonkun verran tuollakin on ehkä kymmenkunta, ehkä vähän niin sitä luokkaa, entäs siinä välimaastossa, että no jaa, toisaalta, joo, se on ehkä pikkasen isompi joukko, mutta ei kauhean paljon isompi, ja sitten jos vielä tämä, että se ei nyt ihan toimi niin hyvin kuin sen pitäisi, niin kuinka moni on sitä mieltä, tai vielä, no jo, joko ihmiset ei vastaa, tai sitten ei viitsi tähän ilmoittautua, mutta ei ainakaan, siinä mielessä ei ole näköjään paha tilanne, että ei ole valtavan isoa joukkoa tässä, että olisi täysin tai riittämättömällä tasolla toi, ne eivät ainakaan ilmoittaudu esille, että, mutta hyvä tässä mielessä. Tänään on paljon puhuttu, sanoisin itse näin, että hyviä esityksiä ollut, ja tavallaan mikä jää niin kuin tässä odottamaan sitten jatkoa, niin on kun tänään tuli se STM-esitys, se lakiehdotus, joka nyt lähtee lausunnoille, joka voi sitten muuttaa sitä esitystä vielä hyvinkin paljon. Se ei välttämättä ole lopullinen, riippuu monesta tekijästä, kun sen tulee takaisin sieltä ja erilaiset järjestöt siihen lausumia antaa, mutta se, että RAITa ehdotetaan, siitä tulisi siis tämmöinen valtakunnallinen väline palvelutarpeiden arvioimiseen, niin sehän on erittäin iso niin kuin muutos, vaikka monessa paikassa se on jo nyt käytössä, mutta koko maan tasolla se luultavasti muuttaa asetelmia, jos se tulee toteutumaan, ja missä mittakaavassa aika niin kuin näyttää, mutta jos se tulee toteutumaan, niin sehän tulee olemaan monissa asioissa iso muutos. Se on tässä taustalla, että kun meidän seuraavat seminaarit on, niin meillä on tästä tilanteesta paljon lisää tietoa, ja katsotaan sitten, mikä tilanne sen suhteen, mutta se on niin kuin tämmöinen iso mielenkiintoinen asia tässä taustalla meidän niin RAI-asioissa. Mutta paljon kommenttejakin on tullut tuonne myös sinne etäosallistujille, jos on vielä langolla 27 tällä hetkellä, niin näyttäisi tuon mukaan ehkä osa on tätä kautta, osa sitten ihan jostakin muualla kuin täällä läsnä. Mutta kiitoksia sinnekin ja jatketaan ja kun palautekyselyä tulee, niin toivottavasti vastaatte niitä oikeasti. Luetaan ja koitetaan ottaa opiksi ja mietitään, että mitä ensi vuonna vähän sen mukaan, että jos siellä tulee selkeää viestiä johonkin suuntaan, että tätä lisää tai tätä ei missään nimessä, niin kyllä niitä koitetaan kuunnella ja huomioida.
Mutta noin muuten kiitoksia teille kysymyksistä ja kommenteista ja läsnäolosta ja kiinnostuksesta. Ja jatketaan ja tullaan paremmiksi RAI-osaajiksi päivä päivältä. Kiitoksia.